the minor bird says. The chimpanzee says. The friendly owl says. Woo, woo, woo. But the salmon can only say. And it's sad. Ja tervetuloa taas pitkästä aikaa kotivideopulkan kyytiin. Kyllä nyt kesän ollessa kukkeimmillaan pulkan vauhti on hitusen hidastanut, mutta ei nyt sentään lumen puutteesta huolimatta aivan täysin pysähtynyt. Eli jälleen kerran katsotaan minkälaisia juttuja minä puolestani olen katsonut ja keskustellaan niistä niin formaattimuodossa ehkä hitusen vähemmän kuin sitten myös sisällöltään. Eli että mitäs leffoja, tv-sarjoja ja muita kummallisuuksia sitä on tullut vilkuiltua, eli mulkoiltua. Ja ei lässytetä sen pitempää, turhia jankuteta, vaan mennään suoraan asiaan, mikä oli ensimmäinen juttu, mitä minä olen nyt viime aikoina TV-stäni toljotellut, eli eteenpäin. One! Ja aloitamme sellaisella elokuvalla kuin Chick Loh Goh Yeong, joka niin kuin varmasti kansikuvasta ja viimeistään tuosta nimestäkin voi päätellä, niin on Hong Kongista kotoisin ja sehän lukeekin tuolla, julkaisijakin on joku Hong Kong, mikäli Hong Kong Legends ja muuta kaikkea sellaista. Mutta että tämäpä onkin oikein peräti näitä kuuluja kategoria 3 elokuvia, eli sitä korkeinta mahdollisinta ikäluokittelua. Ja ei pelkän seksin takia, niin kuin tästä kannesta voisi ehkä päätellä, vaan myöskin timakkaa gorea on tarjolla ja muita vähän tällaisia pakollisia ällöilyyksiäkin, mitä usein näissä kategoria 3 tuotoksissa esiintyy, mutta tällä kertaa ei kuitenkaan silleen ihan itseisarvokseen asti, vaan kyllä tässä on ihan niin kuin selkeä sellainen visio ollut tekijöillä, johon nämä elementit vaan ovat saumattomasti sopineet yhteen, nimittäin melkoinen keitos kyllä kummallisia juttuja on saatu aikaiseksi tässä, eli joo, tykkäsin kyllä todella paljon. Tietyllä tavalla hyvin hämärä elokuva, mutta tykkäsin kyllä erittäin paljon. Ja no mistä tässä nyt on kysymys? No tässä on tällainen naispalkkatappajien konklaavi, joita myös muistaakseni katujen puhdistajiksi tai joksikin tällaisiksi kutsutaan, niin vaeltelee pitkin Hongkongin katuja ja sitten päästelee välillä tällaisista ikävistä ihmisistä ilmoja pihalle, mitä mielikuvituksekkaammin tavoin, ja yleensä vielä repien niiltä penikset irti siinä joutessansa ja muuta kaikkea tällaista, mikä raivokkaan kuvan heistä antaakin ja näin poispäin. Ja tätä tapausta sitten tutkii tällainen kohtuullisen töhö poliisi. Hän on periaatteessa meidän päähenkilömme, mutta selkeästi ei kyllä tekijöidenkään mielestä mikään kiinnostavin hahmo, koska hänet aina lempataan isoiksi osiksi tätä elokuvaa aina pois siitä ja muuta kaikkea sellaista. Hänellä on tällainen trauma taustallaan, että hän ei voi pidellä asetta oksentamatta ja sitten hän on myös impotentti johtuen siitä, että hänellä on mennyt yksi tällainen poliisijuttu niin kuin pieleen ja hänen veljensä on sen takia kuollut ja muuta kaikkea tällaista. Niin hänellä on tällaisia traumoja, mutta sitten hän kohtaa tällaisen täydellisen neitosen, joka tietenkin sitten juuri sattuukin parantamaan hänen impotenssinsa ihan silkalla niin kuin läsnäolollaan ja muuta kaikkea tällaista. Ja sekös on sitten juhlaa ja mukavuutta ja muuta, mutta sitten voi ei. Tämä neitonen yhtäkkiä häviääkin hänen elämästään, niin mitenkä siinä nyt sillä lailla kävi? No, tietenkin sitten seuraamme tämän naisen askeleita ja hän sattuukin sitten tappamaan tällaisen tyypin. Itse puolustuksessa kylläkin, mutta että, tai sellaisen yhteydessä ainakin ja näin, mutta että kuitenkin ja sillä lailla. Ja no sitten tällainen, tämä juurikin tämä mainittu katujen puhdistajat jengi näkee hänessä niin kuin potentiaalia, joten värvää hänet sitten assasiinikoulutukseensa ja sillä lailla. Ja sitten siinä seurataan sitä, että hänestä nyt sitten tällaista naispuolista koston jumalatarta ollaan sitten tekemässä ja näin. Ja no se alkaa tällaisella klassisella jutulla, että hänet viedään, niin kuin hänen taitojaan lähdetään testaamaan, että hänet viedään johonkin
tällaiseen paikkaan, jossa on tyyppi niin kuin sidottuna kiinni ja sitten tämä hänen mentorinsa vaan käskee, että tapappa tuo äijä. Ja tietenkin niin kuin elokuvakonventio sitten sanoo, että tässä kohtaa se päähenkilö pitäisi aluksi olla silleen, että ei, enhän minä nyt voi, Herran Jumala sentään, ja muutenkin tälleen, että ei mitään sellaista tässä elokuvassa, vaan hän on silleen, okei, ja sitten lähtee niin kuin läski tummumaan niin kuin ihan täysin, että siis niin kuin, aika villiä menoa ja näin poispäin, ja myös komediaa löytyy elokuvasta, että tämä on tosiaan tämä on melkoinen cocktail niin kuin erinäisiä asioita, että siinä on umpihassua, umpihölmää komediaa myöskin mukana, ehkä töhöimpänä tai tökeröimpänä juttuna, ja nyt spoilaan tämän teiltä, pahoittelen, mutta se on vain yhden kohtauksen juttu, eikä liity sen jälkeen enää mihinkään, että ei sinällään ole niin ratkaisuva ja muuta, mutta että tällä jo valmiiksi töhöllä niin sanotulla päähenkilöllä on vielä tällainen vielä töhömpi poliisikaveri, joka sitten erästä murhapaikkaa tutkiessaan erehtyy vahingossa luulemaan murhatun kaverin irtonaista pippeliä makkaraksi ja syö sen. Eli niin kuin tällä linjalla välillä liikutaan, ja sitten taas niin kuin valtaosa elokuvaa ollaan kuitenkin sille ihan niin kuin sarjakuvamaisia, joo, mutta silti niin kuin kuitenkin ihan niin kuin silleen otetaan itsensä vakavasti ja muuta kaikkea, että niin kuin siellä on taas ollut tasapainoja millä taiteilla ja niin poispäin, ja sitä seksiäkin tosiaan sitten löytyy, tuollahan onkin jonkin sortin varoitusaiheesta, eli mitä siellä lukee, warning contains sex and violence, ja kyllä sekin ihan paikkansa pitää. Muun muassa meillä on pahiksena tällainen ilkeä palkkamurhaaja, joka on tällainen ilkeä lesbopalkkamurhaaja sitten, ja hän sitten himoitsee myöskin tätä meidän päänaikkostamme ja muuta, ja se ei ehkä tietenkään ketään varmaan yllätä, että tämän naikkosen ja sen poliisimiehen tiet jossain vaiheessa kohtaavat sitten uudestaan ja muuta, ja mitä siitä sitten seuraa ja muuta, mutta että siinä vaiheessa on jo tämä ilkimyskin on siellä jo taas niin kuin asioita monimutkaistamassa ja muuta kaikkea sellaista, että ihan hienosti laadittu, mielenkiintoinen juttu. Siinä oli omat kummat juttunsa taas kerran, esimerkiksi musiikkirintamalla nimittäin aika iso osa elokuvasta on taustoitettu epävireisen kuuloisella haitarilla, mikä on vähän silleen taas niin kuin mystinen valinta minun mielestäni. Ja myöskin siinä on tällainen ristileikkaillaan muistaakseni kahtaa eri seksikohtausta, missä toinen on vähän niin kuin tällainen paheellinen vaarallinen seksikohtaus ja toinen taas tällainen onnentäyttymysseksikohtaus. Ja niitä ristileikkaillaan keskenään, ja tätä on sitten taustoitettu sellaisella melkein jonkun, en minä nyt tiedä, Reino Helismaan tai jonkun tällaisen mieleen toivolla sellaisella niin kuin yhy-humppa-iskelmä ballaadilla, joka oli sitten taas myöskin sellainen aika mielenkiintoinen valinta ja muuta. Mutta tässä kyllä selkeästi oli niin kuin oma maailmansa löydetty tässä elokuvassa. Siinä muun muassa, siis tämä on visuaalisesti tosi kivan näköinen elokuva. Siellä on just kaikkien eri kuvien tällaisiin niin kuin väriskaaloihin esimerkiksi selkeästi panostettu. Et tosi niin kuin maalauksellisen näköistä jälkeä. Ne elementit sopii tähän omituiseen maailmaansa niin kuin omalla tavallaan. Et se siinä mielessä kyllä aivan kehuttava ja mielenkiintoinen elokuva. Tapahtui edellisessä jaksossa kotivideopulkkaa. American Horror Storyn ykköskausi alkoi tosi nuivasti, mutta siitä kehittyi kohti mielenkiintoisuuksia. Kakkoskausi oli alusta pitäen todella mahtava, aivan loistava tuotantokausi. Ja kolmonen, eli Coven, on nyt sitten viimeinen näistä, minkä minä omistan. Ja sekin tuli sitten tuosta katsottua jo sillä lailla ja näin. Ja tämän selittäminen tulee taas viemään vähän aikaa, pahoittelut siitä. Mutta siis, no aloitetaanpa nyt siitä alusta. Siis tämä kausi vähän niin kuin jo hylkää sen varsinaisen. Tämä ei niin kuin edes yritä olla mitään kauhua enää varsinaisesti. Siinä missä se kakkoskautta voisi ehkä tosiaan verrata johonkin Stephen Kingin kirjaan. Että se on niin kuin sellaista hyvin samalla tavalla, niin kuin tietyllä tavalla kulkevaa kamaa. Siitä taisin viimeksi joskus jo puhuakin ja muuta. No tää kolmoskausi ei enää yritäkään olla mitään niinku oikeaa kauhua tai muuta sellaista, vaan tää on ehkä, tää muistutti hyvin vahvasti kaikkia just tällaisia genre-tv-sarjoja, missä on niinku kauhuelementtejä ehkä siellä mukana, mutta se on lähinnä sellaista niinku yliluonnollista draamaa. Ja eihän siinä mitään, minähän pidän sellaista Buffy the Vampire Slayer, yksi lempi tv-sarjoista, niin esimerkiksi ja muuta kaikkea tällaista. Ja kaikki tollaset muutkin jutut, Xenat. Mitä näitä nyt on? Kyllä meikäläinen dikkailee, joten siitä ei mitään valittamista. Toki tietenkin, kun nimi on American Horror Story, niin ehkä olisi voinut kuvitella, että siihen horror-aspektiinkin sit panostettaisiin vähän enemmän kuin jossain perus niin kuin tällaisessa
teinidraamailussa, missä nyt sattuu olemaan vähän yliluonnollisia elementtejä ja muuta, mutta ei siinä mitään. Ihan sama, kunhan se homma toimii. Ja aluksi se tuntuukin toimivan lähes niin kuin unelmallisen hyvin. No, tää lähtee liikkeelle hyvin. Tää toi hyvin vahvasti mieleen Ryhmä X-sarjakuvat, joista toki tykkään todella vahvasti. Tässä vaan, jos vaan niin kuin mutantit korvattais noidilla, niin sit oltais niin kuin Ryhmä X maailmassa aika pitkälti. Elikkä tämä sijoittuu siis tonne New Orleansiin. Mikä tuo tosi kivaa sellaista paikallisväriä tälle kaikelle, ja millä on tietenkin hyvin vahvat perinteet kaikessa tässä tällaisessa noitailussa sun muussa. Nyt sitten tällaisia noitia ilmestyy, ne on kaikki naisia, tai yksi taitaa olla mies, mutta hän on ilmeisesti vähän tällainen erityistapaus ja muuta, mutta että ne on lähinnä naisia, jotka syntyy sellaisen potentiaalin kanssa tällaisiin kummallisiin voimiin. Ja jokaisella heistä on vielä tämmöinen yksi erityinen niin kuin luonnollinen voima, eli käytännössä siis supervoima, niin kuin Ryhmä X mutanteella konsanaan. Heidät sitten värvätään tällaiseen niin kuin opinahjoon lahjakkaiden nuorten kouluun siellä New Orleansissa, jota johtaa tällainen kiva vanhempi noita. Sarah Paulson taitaa olla se näyttelijä, joka oli siinä kakkosessakin superloistava. Hän on myös tässä tosi hyvä, ja hän on niin kuin se semmoinen sen koulun sellainen kiva johtohahmo, mutta sitten myös hänen tällainen... No, tässä tapauksessa taitaa olla äiti, joka on sitten taas tällainen paljon jyrkempi tapaus, että kun tämän Sarah Paulsonin mielestä sitten niin kuin noitien ja ihmisten pitäisi tähdätä kohti niin kuin rauhanomaista rinnakkaiseloa ja muuta tällaista, niin sitten tämän sarjan Magneton mielestä sitten tietenkin noidat ovat parempia ihmisiä kuin tavalliset ihmiset, joten heidän pitäisi vaan ottaa homma hallintaansa ja hallita kaikkea ja muuta tällaista. Eli niin kuin hyvin vahvasti Ryhmä X-henkinen juttu, ja vielä se, että meidän päähenkilömme, häntä esittää se Taissa Farmiga, hän palaa sen ensimmäiseltä tuotantokaudelta, hänkin on todella hyvä tässä. Hän löytää oman supervoimansa hyvin samalla tavalla kuin Rogue löytää oman supervoimansa ensimmäisessä X-Men-elokuvassa ja muuta. Ja hän on muutenkin hyvin vahvasti tällainen niin kuin yleisön sisäänheittäjä, hahmo tähän maailmaan ja muuta kaikkea sellaista. Mikä tässä niin kuin yllätti heti alkuun oli se, että nämä hahmot oli niin kuin superihania, superhyviä. Siis niin kuin niiden se välinen draama sai niin kuin todella niin kuin imettyä mukaansa. Se oli tosi, tosi mielenkiintoista. Minähän tykkään kaikista tällaista noita-elokuvista, noita jutuista muutenkin. The Craft on yksi mun lempparielokuvia ikinä ja muuta kaikkea. Tässä oli hyvin paljon sellaisia vaikutteita. Sitten siinä oli tosi mielenkiintoista sellainen, että siellä nämä on siis enemmän niin kuin sellaisia Salem-tyyppisiä niin kuin kristinuskoon pohjaavia tai tällaiseen niin kuin eurooppalaiseen perinteeseen pohjaavia noitia. Sitten siellä tietenkin, kun kerta New Orleansissa ollaan, niin siellä on myös tällaisia mustia niin kuin voodoo-perinteen noitia sitten myöskin, ja ne ei tule keskenään toimeen. Niillä on tällaista kilpailuasetelmaa keskenään ja muuta kaikkea tällaista. Kaikki tällaiset kahtiajaot, mitä tavalliset ihmiset ajattelee näistä, mitä tavalliset ihmiset tietää näistä, kaikki tällainen oli tosi mielenkiintoista. Ja sitten just se, niillä siellä sen oman noitapiirin sisälläkin on paljon tällaista niin kuin kärhämää, koska niiltä puuttuu tällainen niin kuin ylimmäinen, joka on tällainen niin kuin, niiden ikään kuin synnynnäinen johtaja, tai ne ei tiedä, kuka se ylimmäinen on. Et se on tällainen noita, joka hallitsee ikään kuin kaikkia niitä noitavoimia samanaikaisesti ja muuta. Ja se vähän niin kuin ikävämpi tapaus niistä on sellainen, mutta se niin kuin tuntee voimiensa hiipuvan, että nyt oli sitten aika etsiä seuraava ja muuta kaikkea. Ja siitä päästään sitten siihen, että tämä on myös vähän niin kuin, jos tätä voi verrata Ryhmä X:ään, niin tätä voi verrata myös Game of Thronesiin. Nimittäin tässä on hyvin paljon sellaista niin kuin niin kuin selkään puukottelu, valtataistelu, kieroilu, juonnittelu, meininkiä siellä noitapiirin sisällä ja myöskin vähän sieltä ulkopuolelta, just näiden voodoo-noitien toimesta ja kaiken muun toimesta. Valitettavasti tässä on sitten myös kaikki ne ongelmat. Tämän yhden tuotantokauden kaari oli hyvin pitkälti sama kuin Game of Thrones koko sarjan kaari, eli se alkaa aivan uskomattoman hyvin. Se on niin kuin puoliväliin asti niin kuin parasta televisiota, mitä voi ihminen kuvitella. Sitten pikkuhiljaa niitä ongelmia alkaa tulemaan ja lopussa se kaikki romahtaa niin kuin aivan täyteen nolouteen, mitä ei niin kuin silleen niin kuin tyydyttäväksi voi enää kokea niin kuin sokea virtahepokaan siinä vaiheessa. Eli ihmettelen niin kuin todella vahvasti, että niin kuin, eikö nämä tekijät nyt oikeasti niin kuin jaksaneet yhtä tuotantokautta niin kuin miettiä silleen niin kuin alusta loppuun valmiiksi, että niin kuin kirjoittiko ne sitä oikeasti niin kuin silleen jakso kerrallaan ja muuta kaikkea sellaista. Koska ne hahmot oli niin loistavia, ne olisi oikeasti ansainneet jotain niin kuin todella paljon parempaa. Ja siinä mielessähän tämän kaari on myös vähän niin kuin päinvastainen sille ykköskaudelle, joka sitten taas alkoi niin kuin silleen tosi jotenkin jäätävän ankeasti ja sitten siitä pikkuhiljaa parani ja lopussa oli jo suorastaan loistava. Niin tässä mennään sitten just vastakkaisesti niin kuin pyllymäkeä
kohti Tuonelaa ja niin poispäin. Ja se oli vähän niin kuin, se oli kyllä suuri sääli ja niin poispäin. Mutta niistä hahmoista vielä, näiden mainittujen lisäksi meillä on muun muassa Emma Roberts, jota on aina ilo nähdä. Hän on taas kerran tällainen ilkeä tyttö, yksi niistä noidista ja muuta. Kaikkien näiden hahmojen ne interaktiot niiden välillä on tosi loistavia. Sitten myöskin klassinen Kathy Bates, eli tietenkin tämä Misery ynnä muuta nainen, niin hän on tässä myöskin, ja hän on mielenkiintoinen, koska hän on tällainen niin kuin vanhassa New Orleansissa, siis vielä orjuuden aikana elänyt tällainen niin kuin orjanomistaja, eukko, täyspsykopaatti ja täys niin kuin kauhea naikkonen. Hänet tuodaankin sinne nykyaikaan, niin kuin hänet oli jotenkin, ne voodoo-noidat olivat hänet jotenkin niin kuin kironneet, että hän oli maannut jossain niin kuin hauta-arkussa niin kuin satoja vuosia ja muuta, ja sitten hän nouseekin sieltä nyt sitten, ja sitten siinä on tällaista niin kuin aika loistavaa, niin kuin paitsi sellaista niin kuin kalakuivalla maalla touhua, missä just tämä Kathy Bates niin kuin ihmettelee nykyajan menoa ja muuta, missä niin kuin pyritään tasa-arvoon ja ihmisarvoon jotain ihan toista kuin silloin joskus 1800-luvulla ja muuta kaikkea tällaista. Ja sitten myöskin tavallaan, kuten nyt voi varmaan kuvitellakin, niin sitten myöskin tätä tällaista niin kuin hänen ihmisyyden löytymistään tai tällaista niin kuin yritetään ainakin niin kuin miettiä. Mutta mikä oli jännä, niin siinä mentiin vähän eri suuntiin kuin tällaisissa sarjoissa yleensä tollaisen kanssa. Ja oikeastaan se Kathy Batesin niin kuin hahmokaari oli ainut hahmokaari, mikä saavutti niin kuin tyydyttävän lopputuloksensa juuri johtuen siitä, että se lopetettiin jo vähän ennen sitä viimeistä jaksoa, mikä oli siis vähän samaa kuin just Game of Thronesin viimeinen tuotantokausi, eli niin kuin täysi häväistys. Sitten myöskin se, joka näytteli sitä demonin tai saatanan riivaamaa nunnaa siinä kakkoskaudessa, niin se muija on tässä ja sitäkin hahmoa rakasti niin kuin ihan täysin. Hän on tällainen niin kuin tosi maanläheinen, synnynnäinen noita, joka asuu sellaisessa pienessä mökissä jossain suolla ja kuuntelee Stevie Nicksia ja fanittaa Stevie Nicksia aivan loputtomasti. Ja Stevie Nicks itse asiassa jopa vierailee tässä. Siinä myös kuullaan tämä Seven Wonders-kappale. Itse asiassa se taisi olla siinä viimeisessä jaksossa ja se oli itse asiassa sen jakson ainut ei-kammottava asia ja muuta kaikkea sellaista. Kun tämä oli just välttänyt kaikki, vaikka siinä ollaan noita koulussa, niin se oli niin kauniisti välttänyt kaikki Harry Potter-elokuvamaiset typeryydet ja kaikki muut tällaiset noloilut niin kuin täysin. Siinä just se magiakin on just sellaista, niin kuin puhuin siinä syvällisemmin sössöttäen taikuudesta videossani, niin just sellaista niin kuin hyvin käytettyä ja sellaista niin kuin fiksusti kuvattua, visuaalisesti niin kuin hienosti mietittyä ja kaikkea tällaista. Sitten se viimeinen jakso menee just sellaiseen ihan ihme, niin kuin ammutaan lasersalamia pippeleistä ja niin kuin sen osaston niin kuin tyhmäilyyn ja niin kuin teleporttaillaan sinne ja tänne ja niin kuin kaikki on sellaista efektishowta ilman mitään päätä eikä häntää eikä järkeä. Ja niin kuin just se, että tavallaan okei, meillä on tällainen Game of Thrones niin kuin valtaistuin peli siellä noitapiirin sisällä. Kaikki haluaa olla se uusin ylimmäinen tai äärimmäinen. Kaikki haluaa sille paikalle. Niin yleensä tollaisessa jutussa, just jos palataan siihen ryhmä X-metaforaan, niin ryhmä, heti X2-elokuvassakin hän tavallaan Magneto ja Xavier joutuu niin kuin yhdistämään voimansa kohdatakseen jonkun sellaisen suuremman niin kuin tavallaan sellaisen niin kuin ulkopuolelta tulevan uhan, että ne molemmat ymmärtää, että okei, tämä on nyt paljon tärkeämpää ja suurempaa kuin meidän keskinäinen niin kuin köydenvääntö ja muuta kaikkea sellaista. Se olisi ollut niin kuin sellainen looginen suunta tällaisessa edetä. Ja tässäkin niin kuin näyttää alukset tai yhdessä vaiheessa, että mennään sellaista kohti, että meillä onkin sellainen ulkopuolinen pahis. Mitä seuraa, mutta sitten se vaan niin kuin silleen potkaistaan pois siitä sarjasta ja sitten se sama niin kuin hölmöily jatkuu, niin kuin mikä siihenkin mennessä. Että se ei niin kuin ikinä niin kuin päädy mihinkään, niin kuin millään ei ole mitään päämäärää tässä sarjassa, ja se oli niin kuin aika ankeeta niin kuin oikeasti. Ihan niin kuin nämä meidän hahmot olisi niin tolkuttoman tyhmiä, että ne ei tajua niin kuin omaa parastaan, niin kuin, että okei, ehkä me pitää nämä meidän keskinäiset niin kuin erimielisyydet nyt jättää syrjään hetkeksi, jotta me voidaan, niin kuin, voidaan tehdä jotain muuta, mutta ei, se ajatus ei vaan niin kuin ikinä käy kenenkään mielessä, että se on niin kuin jotenkin tosi niin kuin niin kuin noloa suorastaan. Niin kuin en ymmärrä, että miten tällä lailla, niin kuin mitään ihmettä, että niin kuin ja näin. Että siis tosi niin kuin kummallinen juttu kyllä siinä mielessä, mutta siis niin kuin puoleen väliin saakka niin kuin aivan täydellisen niin kuin kiehtovaa, koukuttavaa, mielenkiintoista settiä, että tosi outo tuotantokausi. Sanottakoon, että jos tosiaan rakastaa tällaisia niin kuin genre-tv-sarjoja, erityisesti vielä just sellaisia niin kuin 90-luvun ja 2000-luvun taitteen genre-tv-sarjoja, niin kuin minä rakastan, ne himot tällä kyllä saa tyydytettyä. Että siihen tarkoitukseen tämä on ihan vallan mainio. Mutta niin kuin parempaankin olisi kyllä pystytty.
Three! Seuraavaksi sitten Phoenix the Warrior, ja tämä on jostakin tullut hankittua varmaan lähinnä tämän nimen ja hyvinkin kuppaisen hämärän kannen luomien mielikuvien perusteella, mitä siellä on vähän naisvartaloita ja hyvin iso tykki. Sehän on tietenkin myyvä elementti sekin, ja kyllä kannatti nimittäin. Tämähän oli oikeinkin päräyttävä elokuva, tykkäsin oikein paljon. Ja mitäpä tämä on, no tietenkin mitäpä muuta kuin klassistakin klassisempaa. Hiekkakuoppa post-apoa, mutta erittäin päräyttävillä ideoilla, lisäideoilla varustettuna. Elikkä on käynyt niin, että saasteet ovat tuhonneet maailmamme siihen malliin, että kaikki miehet ovat aika pitkälti kuolleet ja heitä ei tunnu myöskään syntymän, sitten, no tietenkään miesten puuttuessa lisää syntymiäkään, ei hirveästi enää tapahdu, ja sillä lailla miehet nyt puuttuvat sitten maailmasta ja naiset ovat sitten yksistään ottaneet vallan, ja miehistä on tullut tällainen myyttinen juttu vähän niin kuin enemmän. Heitä on siellä täällä muutamia, mutta silleen he ovat niin kuin äärimmäisen harvinaisia ja näin. Ja sitten näitä naisia asustelee tällaisissa erilaisissa heimoissa ja kulteissa ja joukoissa ja paikoissa, mutta että kaikkea vähän niin kuin pyörittää sitten tällainen synkkä pahuuden imperiumi, jota sitten johtaa tällainen hyvinkin Palpatine tyylinen pahuuden kuningatar, millä oli kyllä, no hänen lokaationsa oli vähän vähemmän hienoa, että se oli lähinnä musta studio, mihin oli ripustettu tällaisia muovisuiruja katosta roikkumaan, ja se oli sitten se lavastus siinä. Mutta sitten tämä hänen maskinsa oli ihan vänkä, kun hänellä on tällaisia johtoja päässä, ja tai yksi on myöskin tällainen letku, missä sitten virtailee vesi koko aika, kun hän siellä sitten juttelee pahuuksiaan ja muuta. Ja kuten tästä voi lukea, niin sitten Persis Kambatta, eli tämä Star Trek The Motion Picturesta tuttu intialaiskaunotar on tässä nyt sitten mukana. Itse asiassa tämä taitaa olla jopa hänen viimeinen elokuvansa, jos olen oikein ymmärtänyt, että en tiedä, oliko aavikolla pööpöily nollapudjetin höpöilyssä sitten hänelle vähän liikaa vai mitä. Että tähänkö se minun urani nyt sitten johti. Vähän helvetti. Ennen olin ihan kunnollisissa tulevaisuusvisioissa. Nyt sitten tällaista perseilyä joutuu tekemään. No, mutta joka tapauksessa hän on sitten tämän pahuuden kuningattaren tai keisarinnan tai mikä se nyt ikinä olikaan, niin hänen tällainen niin kuin oikea kätensä ja tällainen varsinaisesti asioita toimeenpaneva, vähän niin kuin Darth Vader-tyyppinen vihollisensa, ja yllättäen hän onkin se elokuvan niin kuin paras näyttelijä, että aika lailla kaikki muut ovat vähän niin kuin vähän mitä sun sattuu, mutta se ei kyllä haitanut, että tässä oli niin hyvää taas kerran sellaista, juurikin taas sellaista sarjakuvamaista menoa, ja veripussit poksahtelivat nätisti, ja asia oli sellaista, meininki oli sellaista mukavan puolikornia, mutta ei silti ihan niin kuin täysin mistään mitään piittaamatonta hölmöilyä sitten kuitenkaan. Juuri taas toi ehkä mieleen jonkun 90-luvun genre-tv-sarjan, mutta vaan sillä lailla, että siellä tosiaan oli verta ja myöskin alastomuuksia mukana, ja sehän on tietenkin oikein mukavaa sitten sellainen. Ja näin. Ja no, tämä meidän päähenkilömme on sitten Kathleen Kinmont, ja hän on tuttu useammastakin elokuvasta, jonka olen nähnyt, muun muassa Halloween 4:sta ja Bride of Reanimatorista, mutta enpä häntä kyllä kumpikaan noista elokuvista ei ole hirveästi mieleen, joten niiden katsomisesta on jonkun aikaa, joten en häntä hirveästi niistä muista. Mutta että hän ei ole kyllä mikään kovin kummonen näyttelijä, mutta että silti ihan niin kuin ajaa tässä nyt jotakuinkin asiansa. Hän on selkeästi, hänellä on semmoinen hirveän pehmeä puheääni, mikä ei oikein sitten sovi hänen tällaiselle niin kuin Clint Eastwood-tyyppiselle niin kuin hiljainen, yksinäinen ratsastaja tyyliselle hahmolleen, antisankarihahmolleen, joten sitten hän on ilmeisesti päättänyt kompensoida sitä tällaisella todella tuikealla toimintamuija ilmeillä, jotka ovat kyllä melkoista katseltavaa aina välillä. Mutta alussa hän sitten tepastaa tällaiseen johonkin sattumanvaraiseen kylään, ja siellä hän sitten kohtaa tällaisen muijan, jotta tällaiset ilkimykset nyt sitten riepovat ja meinaavat viedä väkisin mukanaan, joten hän sitten tulee pelastaneeksi sen muijan, ja hän vielä tekee sillä lailla, että hän pureskelee omenaa siinä tullessaan, ja sitten kun hän kohtaa tämän näkymän, eli nämä kaksi pahismuijaa riepomassa sitä apua huutelevaa eukkosta, niin hän heittää omenan ilmaan ja sitten ampuu ne pahikset sillä aikaa, kun se omena tippuu sieltä alas, ja sitten vaan ottaa omenassa taas kopin ja kuulisti jatkaa mutustelua ja näin poispäin. Ja niin tosiaan sillä keisarinnalla, tai mikä se nyt onkaan, niin hän osaa kloonata ihmisiä, joten hän osaa kloonata tällaisia, niin kuin, hän on kloonannut itselleen näitä tällaisia niin kuin Amazoni-kätyreitä,
minkä takia se sitten kloonatessa onnistui tehdä niistä miehiä, no en tiedä. Mutta että jotenkin hän on sitten tämän naisen sisällä, hän on myöskin laittanut sitten tällaisen alkion, ja siitä olisi, tämä nainen olisi sitten synnyttävi miehen sitten tulevaisuudessa, ja sen takia, ja sitten se nainen on karannut, kun hän ei halua tällaisen keisarinnan niin kuin miksikään pelinappulaksi tai muuta sellaista, joten sitten Vessaali nainen ja sitten tämä Kathleen Kinmont lähtevät sitten, Phoenix the Warrior lähtevät sitten yhdessä karkuun pahiksia, ja no kuinka ollakaan siinä sitten leikataan, niin saman tien tämä Persis Kambatta lähetetään myös heidän peräänsä, mutta sitten vaan leikataankin yhtäkkiä 5 vuotta myöhemmäs, kun tämä muija on jo synnyttänyt tämän pojan ja se poika on jo kasvanut 5-vuotiaaksi ja edelleen se Persis Kambatta vaan heitä jahtailee pitkin aavikoita, joten ei ole ainakaan helposti luovuttavaa sorttia, se on kyllä sanottava. Ja sitten siinä jahtaillaan ympäri aavikoita ja siellä ajellaan näillä tällaisilla hietakirppuautoilla, mitä näissä elokuvissa aika usein näkee. Mutta tässä on kyllä jatkuvasti sellaista yrittämistä niin kuin vähän niin kuin mukana. Että toisin kuin vaikka just Albert Pujunin, oliko se nyt Nemesis kolmosessa, kun niillä ajeltiin myöskin niillä vastaavallisilla hietakirppuilla. Ja siinä ne kulkee aina sellaista niin kuin 10 kilometriä tunnissa vauhtia, niin tässä niillä vedellään ihan kunnolla ja ajellaan kunnon stuntteja ja isot räjähdykset ja kaikki muut sellaisetkin. Ja näin, että vauhdin huumaakin on sinne mukaan saatu, eli ihan ei ole niin kuin, vähän on Mad Maxista otettu niin kuin kunnolla oppia kyllä, että ei ole niin kuin silleen ihan täysin löysin rantein oltu liikenteessä ja sehän on ihan mukavaa. Ja sillä lailla, ja sitten siellä tietenkin taas road movien tai seikkailuelokuvan hengessä tapaillaan kaikkea jännää porukkaa. Muun muassa siellä on tällainen vanhaa jostakin löytynyttä niin kuin TV-lehteä palvova heimo. He uhraavat ihmisiä jumalilleen Siskelille ja Ebertille. Ja he pelkäävät, että jos he eivät uhraa ihmisiä näille jumalolennoilleen, niin sitten heidät canceloidaan. Eli siinäpä vasta cancel-kulttuuri. Ja näin. Ja sillä lailla. Ja noin. Ja muuta kaikkea tällaista kahjoa porukkaa. Jossain vaiheessa joudutaan gladiaattoriareenalle tietenkin, koska onhan se nyt ihan pakollista ja muuta. Ja siis tässä oli koko ajan, tässä oli hyvä meininki. Tämä meni kivasti eteenpäin. Tämä oli ihan niin kuin, tämä oli just sellaista hyvää roskaa, mistä minä tykkään. Helppo katsoa roskaa, niin kuin koko aika mennään eteenpäin, koko aika tapahtuu kahjoja asioita, tylsää ei ole ja mielikuvitusta on käytetty ja se on oikein oikein kiva. Ja tosiaan kuten sanoin, sitä vertakin löytyy. Tosin siellä gladiaattoriareenalla jotain tyyppiä lyödään kirveellä ja sitä ei sitten oltu yleisölle näytetty, että sitä ei, johtuisiko ihan vaan siitä, että ei oltu osattu tarpeeksi hyvää tekopäätä sitten tehdä, en tiedä. Se pieni miinus, mutta no sellaista. Hauskaa kamaa, tykkäsin kyllä. Hack the planet! Hack the planet! No ja sitten tällainen teos kuin The Annihilators. Ja tämä alkaa jossain lähimmässä pöpelikössä kuvatulla Vietnam-flashbackillä ja sehän tällaisessa elokuvassa voi tarkoittaa vain 2 asiaa. Joko Vietcong vankileiri eksploitaatioelokuvaa tai sitten vigilantismi touhua. Ja kun katsomme tätä kansikuvaa ja huomioimme tuon nimen, niin kyllähän sitä taitaa jo itse kukin arvata, että kumpaan suuntaan sitä ollaan köntystelemässä. Kyllä, aivan vigilantismia ja suoraan sieltä 80-luvun sykkivimmästä ytimestä. Ja jos muistatte, niin viime Night Visionsissa katsoin sen sellaisen elokuvan kuin The Executioner Part 2. Tämä, paitsi että näissä oli hyvin paljon samanlaisuuksia, no toki molemmat rippaa Exterminatoria aika huolella ja noin, joten ilman muuta niissä on, mutta että muutenkin nämä tuntuu menevän jopa sen ylikin niin kuin silleen melkein kohtauskohtaukselta samalla tavalla ainakin tiettyyn pisteeseen saakka. Mutta että tämä oli niin kuin se elokuva, minkä olisin toivonut näkeväni enemmänkin, siis näkemättä sitä koskaan aikaisemmin. Minkälaisen olisin toivonut näkeväni silloin siellä Night Visionsissa, kun menin sitä Executioneria katsomaan, että tämä on niin kuin tämä tällainen konsepti tehtynä niin kuin oikein. Tässä oli just kaikki ne jutut, mitä tällaisessa pätkässä pitää ollakin, ja ne on vielä sellaisella hyvällä niin kuin pienellä ripauksella niin kuin mielikuvitusta ja niin kuin silleen oikeasti niin kuin sujuvaa tekemistä ja kaikkea siistiä ja tällaista. Ja tämänhän onkin ohjannut sellainen herra kuin, en tiedä miksi vaivaudun sen täältä katsomaan, kun tehän kuitenkin näette sen tuolta, otinpa sen nyt jo käteen tässä, eli sellainen kaveri kuin Charles E. Sellier Jr., ja jos nimi ei sano mitään, niin hän on tyyppi tuon Silent Night, Deadly Nightin
takaa, eli Vankka, siis tällainen roska-elokuvan tekijä, ja ai että, kyllä muuten näkyy, että on sama kaveri. Ei tämä yhtä hyvää ole kuin tuo kuuluisa jouluslasheri, mutta niin kuin tuota, kyllä hyvin paljon samoja ihania elementtejä on tässäkin elokuvassa löydettävissä. Tosiaan, kuten kannestakin voi myöskin ehkä päätellä, niin tässä ei nyt sitten tarkkailla mitään niin kuin vaan yhtä vigilantteja, vaan sieltä tulee kokonainen tällainen niin kuin entinen komppaniallinen niitä. Nimittäin tämä lähtee juuri liikkeelle. Ensinnäkin tässä se vigilantismi tosiaan saa alkunsa jostakin. Sehän juuri puuttuu esimerkiksi siitä executionerista. Eli tässä kaikki saa alkunsa siitä, kun näiden Vietnam-veteraanitovereiden niin tuota, yksi toveri tapetaan juuri tällaisen niin sanotun nuorisojengin. Sen keski-ikä mahtaa kyllä olla lähempänä 40 kuin 30, mutta kuitenkin nuorisojengin toimesta tapetaan New Yorkissa sitten ikävästi. Ja sitten tämä meidän päähenkilömme Uncle Sarge nimellä oleva äijä, niin sitten kokoaa nämä kaverinsa yhteen kuin Blues Brothers-bändinsä konsanaan kohtaukselta sitten, ja tämä jengi kokoontuu taas kasaan, ja yhdestä on tullut kirjanpitäjä, ja toinen on tällainen alkoholisoitunut spurku, mikä asuu vanhassa bussissa, mutta että kenelläkään ei ole mitään ongelmaa niin kuin hylätä näitä uusia kuvioita, vaan kaikki vaan lähtee, että se lähdetään tappaa pahiksi, ja joo, totta kai, näin tehdäänkin, lähdetään kostamaan sen kaverimme puolesta ja muuta, ja näin sitten pistetään tuota vaihdetta isommalle ja sillä lailla. Ja siellä oli ihan hyvin otettu näitä asioita irti. Siellä oli metkoja, kuolin juttuja ja muuta kaikkia tällaisia suunniteltu sinne. Ja oli kivoja efektejä ja oli kaikkea tällaista. Sitten siinä oli vähän tätä tällaista Death Wish 3 henkeäkin, että se tavallaan se kaupungin yhteisö on niin kuin näiden mukana siinä vähän. Niin kuin, he jopa niin kuin vähän kouluttaa sitä niin kuin perus niin kuin Markkua ja Mirjaa sieltä lähistöltä, että tota, mitä pitää tehdä, jos joku nuorisohuligaani tulee siihen riehumaan, niin muuta kaikkea tällaista ja tota näin. Siis tässä oli hyvin tasapainoinen, kiva juttu. Siis tämä ei tee mitään, niin kuin, keksi yhtäkään pyörää niin kuin millään lailla uudestaan, mutta sinne oli keksitty just kivasti sellaisia, niillä hahmoillakin oli semmoiset omat hahmojuttunsa, niin kuin just tämä, josta oli tullut spurgu. Niin tietysti hänen tällainen alkoholisminsa sitten jossain vaiheessa vähän niin kuin meinaa tyriä näiden juttuja ja muuta kaikkea tällaista. Ja siellä on vähän tällaisia niin kuin omituisia hahmojuttujakin keksitty niille. Elizabeth Barrett Browning. It's poetry. How do I love thee? Let me count the ways. I love thee to the depth. And breath and hide. I know who did it. Who did what? I know who killed your friend. I saw him do it. Sillä oli myös omat kömpelyytensä. Esimerkiksi itse asiassa musiikista täytyy vähän mötköttää, että se musiikkiskore oli jotenkin hyvin sellainen, paitsi mitään sanomaton, niin sitä oli myös käytetty vähän mitenkä sun sattui. Että tässä oli isoja sellaisia sektioita tässä elokuvissa, missä ei soinut niinku minkäänlaista taustamusiikkia, vaikka se oli just sellainen kohtaus, että siinä olisi just niinku pitänyt, se olisi niinku kaivannut vielä vähän sitä, niinku sitä, just sitä nyt vaihetta neloselta vitoselle, että lähtee niinku kunnolla niinku jytä raikaamaan ja sitten niinku haulikot huutaa ja muuta kaikkea tällaista, niin jotkut tällaiset jutut saattoi olla niinku ihan mykkiä niinku sille taustamusiikin toimista. En tiedä, niinku paremmalla skorella tämä elokuva olisi toiminut vielä niinku huomattavasti paremmin. Mutta tällaisenaankin oikein kiva elokuva, tykkäsin kyllä syvästi, ei mitään motkottamista. Ja näyttelijätkin olivat tosiaan tällaiselle elokuvalle oikein kivoja. Siellä onko hänet nyt taas kivan rasistisesti jätetty kannesta pois, mutta siellä oli semmoinen musta äijä erityisesti, joka teki vaikutuksen. Ja hänellä sitten olikin aika niin kuin polveileva CV. Ei taas kerran mitään sellaista, mitä olisin itse niin kuin välttämättä nähnyt tai muuta, mutta että nämä oli ihan jees. Yhtä tyyppiä näytteli toi Beef tuosta Phantom of the Paradiseista. En muista sen näyttelijän nimeä, mutta hän, joka oli Beef tässä tuota Phantom of the Paradiseissa ja tota, näin poispäin. Siis hyvää genre tekemistä 80-luvulta. Ei voi motkottaa liikaa. Hack the planet! Hack the planet! No niin, en tiedä jaksako kukaan kanavani tämänhetkinen katsoja enää niin miljoonan vuoden taakse muistaa, mutta jossakin vaiheessa, en muista edes minkä videosarjan nimikkeellä se enää edes oli, mutta tulin katsoneeksi sen sellaisen elokuvan kuin Eurotrip, mikä oli suunnaton positiivinen yllätys. Tällaisen niin kuin 2000-luvun puolella kuitenkin tehtyjen niin kuin nuorison vähän niin kuin
seksielementtejäkin sisältävien komedialeffojen parissa. Ja nyt sitten taas, muistaakseni sieltä Rovaniemeltä taas kerran, silloin pari vuotta sitten tuli hommattua tämä DVD, ja nyt sitten katsottua. Ja tämä on siis tosiaan sen, se alkuperäinen teos, että se Road Trip olikin vähän niin kuin jatko-osa, tosin siinä ei kyllä ole samoja hahmoja, eikä se sillä lailla, siinä on vaan temaattinen yhtenäisyys ja näin ollen. Mutta kuitenkin, niin tuota, sitten tokihan tämäkin nyt sitten piti katsoa, kun en sitä Eurotrippiä katsoessa edes ikinä tajunnut, että se oli jatko-osa, koska tosiaan, kuten sanoin, siinä on ihan omat hahmonsa ja muu kaikki tällainen. Mutta että pitihän se alkuperäinenkin nyt sitten vilaista, ja tätä kohtaan olikin sitten kohtuulliset niin kuin tuota, odotukset ihan jo senkin takia, että klassisen Freddy God Fingeredin Tom Green on myöskin meillä siellä mukana, ja tuota, mikäpä siinä. Ja kyllä tämä aika pitkälti kaikki odotukset sitten mukavasti täyttikin. Eli tykkäsin kyllä oikein kovasti, että oli paljon parempi kuin 2000-luvun tällaiselta elokuvalta olisi ollut enää niin kuin mitään syytä tai oikeutta uskoa. Tämä oli siis paitsi, että se oli oikeasti hauska, niin se oli myös silleen hyvin kirjoitettu ihan niin kuin kokonaisuutenakin. Siinä oli tolkku, siinä oli pointti, hahmoilla oli hahmokaaret ja muuta kaikkea sellaista. Ja sitten se oli kuorutettu sopivan sellaisella överillä, hauskalla, mutta niin kuin myös teemaan sopivalla huumorilla. Ja sehän on sitten oikein kivaa. Elikkä tykkäsin kyllä sitä Eurotripistä ehkä pikkasen vielä enemmän. Jotenkin se, siinä ne hahmot oli vielä vähän hauskemmat. Ja sitten just se amerikkalaisten näkökulma tänne niin kuin meidän mantereillemme oli jotenkin todella hupaisaa tietyllä tavalla myöskin. Just se leikitteleminen klassisilla Eurooppa-stereotyypeillä ja muulla kaikilla tällaisella oli tosi hauskaa. Mutta se ei tarkoita, että näissäkään hahmoissa mitään vikaa esimerkiksi olisi ollut. No, lukuun ottamatta Sean William Scottia, joka tietenkin oli näihin aikoihin kuuma nimi näistä ultimaattisista pökäle-elokuvista, eli American Pie-elokuvista, justinsa se tavallaan antiteesi kaikille sille laadulle, mitä tämä ja Eurotrip edustavat, niin tuota, hänet oli kai sitten vaan lakisääteisesti pakko änkeä kaikkeen vähänkin tämän tyyppiseen komediaan sitten näihin aikoihin, joten hänet on tähänkin sitten ängätty mukaan. No, hän oli kyllä se heikoin lenkki tässä roolituksessa, mutta sentään niin kuin ihan koko elokuvan niin kuin huumoriarvo ei perustu pelkästään sille, että mietitään, että kenen pissaa hän seuraavaksi erehtyy juomaan tai kenen spermaan hän sitten liukastuu tai jotakin muuta vastaavaa, vaan että hänelläkin oli sentään ihan niin kuin järkevä funktio olla siellä mukana ja muuta kaikkea sellaista. Ja sitten meillä on tietenkin niin kuin tällaisen tavallaan oman persoonallisuutensa tai oman niin kuin selkärankansa löytävän vähän niin kuin tällaisen ujon nörttipojan tarinaa ja muuta kaikkea. Mutta mistä tämä nyt sitten varsinaisesti kertoo, niin tämä kertoo siitä, että meillä on niin kuin tällainen kollege, johon sitten lähtee tällainen tyyppi, jolla tyyppi siis kuvattuna täällä, ja on vakavassa parisuhteessa sitten naisen kanssa, joka on kuvattuna puolestaan täällä, ja nämä ovat siis olleet niin kuin silleen ihan niin kuin pikku naperosta lähtien niin kuin yhdessä ja ovat aina diganeet toisistaan, mutta nyt sitten kollegiajalla ovat vähän niin kuin kasvamassa jossakin määrin erilleen tai siltä ainakin vaikuttaisi ja näin. Ja sitten tämä tuleekin tämä päähenkilö harrastaneeksi villiä seksiä Amy Smartin, eli tämän Crank-elokuvista tutun Naikkosen kanssa. Ja sitten vahingossa nauhoite tästä. Eli tämmöinen videokasetti tästä sitten päätyykin lähtemään postissa sille hänen tyttöystävälleen, ja nyt hän on sitten silleen, että no voi kauhea paikka, ja lähtee sitten kavereineen yrittää pysäyttää tätä videokasettia tai keksiä jotakin, niin kuin lähtevät ympäri tai niin kuin halki Amerikan sitten sinne sen tytön kollegeen sitten taas suuntaamaan pelastaakseen päivän jotenkin, ja siinä sitten tietenkin kasvetaan ihmisinä ja muuta kaikkea ja törmätään kummiin hahmoihin ja kaikkea muuta, ja tykkäsin siitä, kaikki sivuosatkin olivat yleensä todella hauskoja. Amy Smartillakin on omaa, hän ei ole vain mikään yhden kohtauksen hoito, vaan hänelläkin on niin kuin ihan oma sivuseikkailunsa siellä ja muuta kaikkea tällaista, ja sitten tosiaan se Tom Green on mukana. Elokuva on hyvin erilainen kuin Freddy Got Fingered, mutta että hän kyllä vetää melkein aika lailla samankaltaisella intensiteetillä tässä, että hän on paitsi meidän kertojamme, niin sieltä hän on myös tämmöinen sivusekoilija, että olikos täällä, joo, siellä hän pelmua tällaisen jonkun rotan kanssa, jota hänet on jätetty sitten niin kuin valvomaan sinne
kavereittensa ollessa poissa ja muuta kaikkea. Hän ei varsinaisesti osallistu tälle roadtripille, minkä takia on tietysti vähän hassua, että hänet on siihen julisteen keskelle änkäisty. Vaikka tietysti totta kai hän osa sitä elokuvaa on, että siinä mielessä hän ymmärrettävä. Ja kyllä oli ihan hauskaa, niin kun, että kun tähän aikaan, tosiaan kuten huomatte, suomikantinen DVD, ja sen mukana vieläpä tulee tämmönen hieno lärväkekki, missä on sitten nämä, että kyllä on ikävä näitä aikoja. Tämäkin on vaivauduttu jopa suomentamaan herranjestä sentään, että täällä on jotain kulissien takaista jorinaa. Ja oli bonusmateriaalia ja muutenkin oli kommenttiraitaa ja dokkaria ja muuta. Ja musiikkivideokin taisi olla siellä. Ja tässä muutenkin tämän musiikkivideon kanssa se 2000-luvun alun käänne niin kuin tiivistettynä taas silleen kauniisti yhdeksi paketiksi. Ja sillä lailla ja sellaista, että kyllä minä tykkäsin tästä tosi paljon. Tosiaan se Eurotrip saattoi olla vielä niin kuin oma suosikkini näistä kahdesta, mutta sekin pitäisi nähdä kyllä uudestaan taas pitkästä aikaa. Mutta molempia voi kyllä suositella. Ja tämän se ohjaajahan on muuten tyyppi, joka on sitten ohjannut niinkin erilaisen elokuvan kuin The Jokerin. Kaikki varmaan muistavat tämän kohtuullisen menestyksen, vähän erilaisen sarjakuva elokuvan tästä muutaman vuoden takaa. Ja niin erilaisia kuin nämä elokuvat onkin, niin kyllä niin kuin tavallaan kyllä tästä jo näkyy se hänen niin kuin tavallaan sellainen tietty lahjakkuutensa ja sellainen niin kuin, koska tosiaan Amerikan pie elokuvat on niin kuin täydellinen esimerkki siitä, että miten tällainen konsepti tai tämän tyylinen konsepti tehdään niin kuin päin vittua. Ja niin, että se oikein niin kuin ärsyttää ja niin kuin haluaisi hukuttaa naamansa sinne päähenkilöiden pissaan sen jälkeen ihan vaan, ettei tarvitsisi ajatella sitä enää sen yhtään sen pidemmälle. Mutta että niin kuin tässä sellainen touhu niin kuin on tehty niin kuin hyvin ja silleen niin kuin kuuluukin. Ja sen suhteen ei ole nössöilty, mutta se on myös kirjoitettu hyvin. Se on myös mietitty loppuun asti. Siinä kaikki palaset on niin kuin kohdallaan. Just tälleen tällaiset crazy komediatkin pitää niin kuin tavallaan hoitaa. Että minä kyllä pidin oikein paljon. Joo. Hack the planet! Hack the planet! No ja sitten The Best Little Whorehouse in Texas. Tää on lähinnä kiinnostellut jo ihan pelkästään nimensä takia. Hirveesti en tästä kyllä mitään niin kuin silleen tiennyt tai olen saattanut kuulla. En edes muistanut, on varmasti sen asian kyllä jossain kuullut, mutta en edes muistanut, että tämä on musikaali, vaikka sehän tämä todellakin on. Ja on oikeastaan sääliä, että katson sen vasta nyt, enkä esimerkiksi ennen sitä syvällisemmin sössöttäen musikaaleista jaksoa, koska tässä oli kyllä oikein sellainen mainio musikaalimeininkikin. Meillähän on tosiaan esimerkiksi Dolly Parton siellä mukana. Ja olin kuullut, että tämä sitten, oliko se nyt Whitney Houstonin esittämänä tunnetuksi tullut And I will always love you -kappale olisi hänen niin kuin alkuperäisesityksensä, mutta enpä kyllä muista kuuleeni, että se olisi tästä elokuvasta vielä peräti peräisin. Että minä luulen, että se on ihan vaan niin kuin peruslevytys. Mutta ei, tässä elokuvassa sekin ralli kajahtaa ilmoille ja niin poispäin. Aika jännä ja näin poispäin. Ja siis muutenkin niin kuin musiikki oli tosi loistavaa, mutta myös elokuva muutenkin oli oikein mainio. Että tässähän taas niin kuin paneudutaan yhteen minua usein kiinnostavaan asiaan, eli tällaisen niin kuin tavallaan yhteiskunnan pensiään suhtautumiseen, erityisesti kaikkea niin kuin tällaista vähän niin kuin seksuaalisuutta tai jotakin sellaista, niin kuin tällaisen niin kuin yleiseen moraaliylvästelyyn ja tällaiseen niin kuin puritanismin töttörörröiseen niin kuin ja sen ympärillä pyörimiseen. Ja sitä tietenkin ilmentää meille sitten itse Dom DeLuise oikein kunnon luonen roolissa. Nimittäin Texasin tällaisessa tuppukylässä on tosiaan tällainen bordelli, jota tämä Dolly Partonin matami sitten pyörittää. Ja kellään sillä asukkaalla ei ole mitään tätä vastaan, että se on niin kuin tavallaan porukka tulee aika kaukaakin sinne tuppukylään siellä bordellissa käymään, ja se sitten tietenkin on hyväksi kaikille muullekin liiketoiminnalle, mitä sille niin kuin oikeasti pahaa tai kamalaa siellä ei ikinä tapahdu. Paikallinen sheriffi, jota siis sitten tämä Burt Reynolds vehtaa tämän Dolly Partonin kanssa, joten hänelläkään ei ole mitään sanomista asiaan. Kaikki on niin kuin ihan niin kuin fine ja hyvin, mutta sitten joku niin kuin TV-moraalisaarna persona, jolla on myös poliittisia ambitioita, niin ottaa tämän jutun tietenkin sitten hampaisiinsa, ja tuota, siitähän se revohka sitten lähtee liikkeelle, eli Don't touch that dial! This is Melvin P. Thorpe, saying I'll be back with new and revealing information about this and other cases. Watchdog never sleeps! And it must come on, come on, yeah, yeah. Gonna have it right on you. Watchdog,
ilmeisesti jossain määrin jopa perustuu jonkin sorten tosi tapahtumiin, mikä oli kyllä aika yllättävä juttu kuulla ja näin, mutta se ehkä selittää sitten tiettyjä juttuja, mutta just se, että niinku tavallaan se niinku käsittelee just tällaista mediaa ja tällaista niinku ihmisten lynkkausmielialaa, mikä saadaan nostettua niinku kääntelemällä vähän fakteja silleen niinku miellyttäviin itselleen niinku itselle sopiviin suuntiin ja muuta kaikkea tällaista. Tämä niinku hyvin vahvasti siinä mielessä puhuttelee esimerkiksi tätä meidän aikaamme niinku aika täydellisesti ja muuta kaikkea sellaista. Ja tosi vaan niin kuin mielenkiintoinen ja ennen kaikkea tietysti hauska. Totta kai se on komedia-elokuva, eli todella hauska. Siinä oli muun muassa loppupuolella oli joku tämmöinen, oliko se kuvernööri vai mikä, mikä vetää sellaisen näin yleisöä kusetetaan biisin. Ja se oli ehkä oma lemppäni tämän kaikista biiseistä ja muuta kaikkea sellaista. Ooh, I love to dance, little sidestep. I love to sneak around the white step. Myöskin nämä hahmot oli tosi kivoja, että sekä Burt Reynolds että Dolly Parton oli saatu, heidän suhteensa oli saatu sellaiseksi tosi kivaksi. Tykkäsin siitä tosi paljon. Vaan niin kuin oikeasti todella hauska elokuva. Ja varmasti tulee uusimaan tosi moneen kertaan. Minulla ei tämän ihmeempää sanottavaa siitä ole, mutta siis, no ehkä sen verran vielä, että se loppu on niin kuin tällaiselle klassiselle hupailumusikaalille yllättävänkin jopa synkkä, tai voisi sanoa, että se on surumielinen. En spoilaa sitä tietenkään, mutta sanotaan, että se ei pääty ihan silleen niin kuin tällaiset elokuvat yleensä päättyy, ja no silläkin varmaan on jotain tekemistä juuri sen kanssa, että se perustuu tosi tapahtumiin ja muuta kaikkea sellaista, edes niin kuin nimellisesti tai osittain tai jotain sinne päin. Eli niin kuin joo, kyllä, minä tykkäsin tosi paljon tästä leffasta. Hack the planet! Hack the planet! No sitten jotain suorastaan jumalaista, ja nyt sanon tämän monessa eri mielessä. Tämä on nimittäin, tämä on minulle niin kuin useiden unelmien täyttymys taas tämän elokuvan lopultakin katsominen. Vaikka siis kylläkin tämä DVD on ollut hallussani jo monta vuotta, että on sitä panttailut niin kuin silleen juuri sopivaa hetkeä odottaen. Ja nyt juhannuksena sitten tuntui, että nyt on se oikea hetki. Nyt katsotaan lopultakin se She. Nimittäin, no, kuten huomaatte, siinä on pääosassa Sandahl Bergman. Ja kuulin tästä leffasta eka kertaa silloin, kun olin just rakastunut tuohon Conan the Barbarianiin, joka on tietenkin yksi lempielokuvista, niin yksi niin kuin kaikkien aikojen lempielokuvista. Niin sitten aloin silleen selvittää, että mitäs muuta nämä tekijät on muuta kaikkea tehneetkään. No Arskan nyt tietää kaikki ja selvittelin just, että mitä kaikkea se John Milius on ohjaillut ja muuta kaikkea. Ja sitten myöskin törmäsin jossain, että Sandahl Bergman on tehnyt sitten tällaisen elokuvan kuin She. Ja no heti sen joku pieni juonikuvaus kuulosti niin kuin äärimmäisen mielenkiintoiselta, joten se jäi sille niin kuin takaraivoon hautumaan. Ja no sitten tällainen suomalainen elokuvakritiikkisivusto kuin elitisti.net, nykyisin elitisti.fi, niin siellä oli sitten myöskin tällainen kattava She-arvostelu, ja sen luettua olin kyllä myös sille heti, että jumaliste. Tämä leffa täytyy nähdä. Tämä on niin kuin pakko katsoa, että nyt kuulostaa niin villiltä menolta, että nyt kyllä pakko nähdä. Mutta no, eihän sitä missään tule sitten vastaan. No ensinnäkin jo tämä nimi, niin tällaisella nimellä varustettua elokuva on tietenkin mahdollisimman helppo mistään löytää. She, 3 kirjainta ja vielä niin kuin tuolle yksi maailman ehkä niin kuin käytetyimmistä sanoista niin kuin silleen ikinä, että no joo, löydäpä nyt tuo nyt sitten jostain niin kuin tuota nettisivulta jostakin ja muuta. Myöskin tämä on julkaistu käsittääkseni niin kuin Suomessa VHS:nä aikoinaan 80-luvulla silloin ilmestyttyä. No se on tietenkin harvinainen kuin pöllön hampaat, joten ei. Ja varmasti jos se jostain löytyisikin, niin siitä saisi pulitteen kuin 80 euroa tai jotain muuta naurettavaa, joten ei. Yritin jopa silloin opiskeluaikoina niin varettaa tätä jostakin laittomin keinoin, ja sain taas kerran, nämä mun varoitustarina niin menee jotenkin aina ihan samalla tavalla, se menee aina pieleen jotenkin. Nytkin se tiedosto oli jotenkin hassusti korruptoitunut, joten sain sitä katsottua ehkä 5 minuuttia, ja sitten se kuva meni ihan jotenkin, se ei suostunut enää, mikään soitin ei suostunut sitä pidemmälle sitä pyörittämään ja muuta kaikkea sellaista, joten en sitäkään kautta sitten saanut sitä nähdä. No sitten joskus vissiin huuto.netistä tällainen DVD sitten tuli vastaan, ja tämähän on tietysti aivan hirvittävää kökkerö paskakasa DVD, siis aivan kauhea tämmöinen niin kuin karvalakki ripuliversio tötörörö, mistään ekstroista ei tietenkään tarvitse unelmoida millään lailla, ja itse asiassa se transferikin on niin suora niin kuin nauhakopiotransferi, ettei toista siinä on kaikki nauhaskrubut ja kaikki muut. Ääni on jotenkin aivan hirvittävä ympäri,
ympäristä elokuvaa, että pitää pitää volat niin kuin tosi kovalla, että saa puheesta mitään selvää, mutta sitten taas kaikki musiikit ja räjähdykset, vähän niin kuin vanhojen suomileffojen tyyliin, kaikki musiikit ja räjähdykset on sitten taas niin kuin tuhottoman kovalla siellä ja muuta kaikkea sellaista. Ja kun tämä juoni ei muutenkaan silleen kaikkein niin kuin simppelein tai helposti ymmärrettävin ole, niin se, että dialogista ei taida saada selvää, niin se ei varsinaisesti palvele tätä elokuvaa ihan kauheasti. Mutta sainpahan nyt sitten lopulta kuitenkin nähdä, ja kyllä tämä nyt ihan niin kuin asiansa ajoi, siitä sai selvää, mitä siinä tapahtuu, ja sehän se tärkeintä on. Vaikka kyllä niin kuin olisi jollekin Vinegar-syndromelle tai vastaavalle, siinä olisi vähän pestiä, että nyt restauroikaapa kunnon 4K-restauraatio tästä elokuvasta, ja pukatkaa Blu-rayna pihalle, niin meikäläinen kyllä on ensimmäisenä jonossa siinä sitä hommaamassa. Nimittäin onnistui aika pitkälti niin kuin paitsi kohtaamaan kaikki nämä mielessäni syntyneet kohtuullisen suunnattomatkin odotukset, niin vieläpä jopa ylittämään ne aika monella kertaa. Että tämä oli todella, niin kuin, tämä oli teos, voi sanoa ihan niin kuin suorakseen. Vähän niin kuin Phoenix the Warriorissakin, niin tässäkin olemme jälleen kerran hiekkakuoppa post-apon maailmassa, mutta no vähän niin kuin Phoenix the Warriorissakin oli, siinä oli vähän mielikuvitusta käytetty, että se ei ollut ihan suora Mad Max-rippi, niin tämä oli vielä vähän vähemmän, nimittäin vain 23 vuotta jonkun cancellaation, siis niin kuin, miten se nyt suomentaisi, perumisen. En toista samaa cancel-kulttuurivitsiä toiseen kertaan, koska se olisi noloa toistaa sama vitsi uudestaan, mutta siis niin kuin kuitenkin jonkun tällaisen cancellaation jälkeen, mitä se sitten tarkoittaakaan, niin eletään tällaisessa kummallisessa taas post-apomaailmassa ja sinne on sitten kummallisia uusia kulttuureita sitten syntynyt, muun muassa tällainen pahisten kulttuuri, joka on tällainen sotaisa heimo, ja he sitten pukeutuvat juuri tällaisten meidän historiamme sotaisten heimojen mukaan, eli siellä on niin kuin natsiunivormuja ja sitten siellä on niin kuin tällaisia korinttilaiskypäriä ja Napoleonin univormuja ja ties mitä sekaisin tällaisella porukalla. Ja heitä johtaa itse asiassa Italo-leffoista tuttu Gordon Mitchell, joka sitten on tällainen suuri sotajulmuri, tyranni, äijä. He sitten jostakin syystä tulevat kaapanneeksi tällaisen kahden veljeksen siskon ja vievät tämän mukanaan, ja sitten nämä veljekset lähtevät sitä siskoa sitten etsimään. Eli taas kerran tällainen etsintäretki, questi kyseessä, ja siinä he sitten törmäävät tähän Sheehin, jota esittää Sandal Bergman, ja hän on sitten taas puolestaan tällaisen oman heimonsa niin kuin ikään kuin jumalatar, että tämä heimo palvoo häntä jumalattarena. Mitään varsinaisia yliluonnollisia kykyjä hänellä ei kyllä tunnu olevan, vaikka sitten muualla elokuvassa törmätään kyllä muiden hahmojen parissa sellaisiinkin, että en tiedä miksi he ovat hänet päätyneet jumalattarekseen valitsemaan, vai ihanko vaan siksi, että se on Sandal Bergman, ja kyllä hän sen perhana vieköön ansaitsee. Ja olisikin kyllä tästä naisesta olisi saanut tulla jotain paljon niin kuin suurempaa, että yhdyn John Miliuksen Conan the Barbarian kommenttiraidan loputtomiin mutinoihin siitä, kuinka she's a Valkyrie, look at her, what a Valkyrie, that's what a Valkyrie looks like. Mutta he sitten lähtevät kolmeen Pekkaan sitä siskoa sieltä sitten etsimään, ja siinä matkalla sitten tietenkin törmäävät kaiken näköisiin kummallisiin tyyppeihin ja heimoihin ja muuhun, ja tämä niinku Sheen jumalatar-asema ei ole niinku ainut tällainen vähän niinku uskontoviittaus, vaan tämmöinen niinku tietty uskonnollisuus tai kulttimaisuus tuntuu muutenkin olevan tässä vähän niinku kantava teema. Siellä muun muassa kohdataan myös tällainen oman heimonsa jumalatyyppi, ja hänellä sitten taas puolestaan tuntuu olevan kaikkia supervoimia, että hän osaa jotain mitä leijua ja heitellä asioita telekineettisesti ja muuta. Sitten myöskin siellä kohdataan sellainen melkeinpä kummeli kultakuumeessa on se kohtaus, missä ne päähenkilömme päätyvät sinne Vesa-Matti Loirin paikkaan, mikä on tällainen idyllinen niin kuin kartano, missä se tuntuu ihan sellaiselta niin kuin vaarallisenkin yleelliseltä paratiisilta tai sellaiselta. No tässä on melkein sama juttu, että tässä on vaan vedetty vielä vähän pitemmälle, että siellä on tosiaan tyypit kulkee toogissa ympäriinsä ja siellä on näitä patsaita joka paikassa ja muuta, ja sitten kaverit tulee sinne, mutta sitten paljastui, että ne onkin vämpyyreitä nämä tyypit. Ne yrittää illalla purra heidän vertaan ja muuta. Ja tosin se on kyllä sanottava, että muutenhan tää on, niin kun, tässä on niin kun jopa tuotantoarvojakin ja kaikkea tällaista, mutta sitten niiden vampyyrien ne hampaat oli just näitä tällaiset klassiset, niin kuin tiedättekö, lapsuuden ajan tiimari, ne sellaiset läpsytiläps vampyyrin hampaat, mitkä on niin kun, kiinni silleen, niin kun, siis toisissaan kiinni ne sellaiset, mitkä ei ikinä mahdu kunnolla suuhun edes lapsena ja sattuu hampaisiin kohtapuoliin tosi paljon ja muuta, niin sellaiset
suussa ja yhdellä vielä näkyvästi ne sillä oikein möljyilee siinä sen omien hampaiden päälle ja muuta. Ja mietin silleen, että se ei ikinä niinku selviä, että onko ne nyt vaan olleet niinku tavattoman laiskoja ja halpoja tämän yhden elementin suhteen, kun missään muualla siinä elokuvassa ei ole olleet. Vai onko se niinku tavallaan tahallinen statementti, että onko se vähän niin kuin Nicolas Cage tässä Vampire's Kississä, että se on niin kuin tälleen enemmänkin niin kuin rituaalisesti vampyyrejä, että he haluaisi olla vampyyrejä, he niin kuin näkee itsensä vampyyreinä, vai mitä siinä on, että siinä ei vaan jouduta selittämään mitään tällaisia asioita. I'm a vampire! Sitten siellä on myös sellainen sillanvartija-äijä, ja sekin kohtaus niin kuin Sitä ei niinku voi edes selittää, että se on niinku, se on vaan nähtävä uskoakseen. Se vielä jatkuu sille kohtuullisen kauan, mutta aina se löytää niinku uuden sekopäisyyden vaihteen silmään. Et tää on niinku huh. Sitten siellä on kasvihuone, mikä on täynnä papukaijoja ja mikä toimii myös leikkaussalina. Kaikki nämä on niinku, kaikkeen tällaiseen sillä vaan niinku törmätään silleen. Niinku, mitä näistä ei silleen varsinaisesti selitetä, mutta niissä kaikissa tuntuu kuitenkin olevan joku semmoinen niinku temaattinen pointti. Että ne ei ole vaan niinku silleen hatusta vedettyä sattumanvaraisuutta sinällään. Ja siis niinku aivan uskomaton juttu ja niinku huhuh, olin aivan niinku haltioissani tätä katsoessani. Tää todella kyllä niinku ylitti jopa ne kaikki hurjimmatkin visiot, mitä olin päähni tästä muodostanut ja muuta kaikkea sellaista. Ja ilmeisesti tää She on alun perin ollut jonkun sortin niinku seikkailukirja, mikä niinku sijoittuu johonkin mihin lie 1800-luvun Afrikkaan vai mihinkä lie vai Amazonin viidakkoon johonkin. Ja mitä tekemistä sillä on tämän kummallisen post-apoilun kanssa, ei mitään hajua. Onko se vaan tuo, niin kuin tuo päähenkilön tavallaan jumalotar-asema, sekö siitä on vaan niin kuin otettu vai mikä? Ei mitään hajua, mutta niin kuin Herran Jumala sentään. Siis tämä oli minulle, niin kuin, tämän kattomisen jälkeen oli sellainen fiilis, mikä oli myös silloin, kun ensimmäisen kerran pentuna näki Toxic Avengerin. Tai sitten kun näki Pink Flamingo sinne ekaa kertaa. Ei sillä, että näillä niin kuin elokuvina olisi niin kuin juuri mitään tekemistä toistensa kanssa, mutta just se, että tämä on jotain ihan erilaista kuin mikään, mitä on aikaisemmin nähnyt. Että tämä on niin kuin ihan oma juttunsa. Ja tämä iski minuun vähän samalla tavalla kuin, niin kuin joku niin kuin Twin Peaks iskee johonkin niin kuin David Lynch-faneihin. Siinä sellainen niin kuin tietty niin kuin silkka viihdearvo, tässä tapauksessa voisi puhua jopa niinku roska-elokuva-arvosta, kohtaa sellaisen niinku melkeinpä taide-elokuvamaisen sellaisen niinku näkemyksellisyyden. Eli vähän niin kuin ystäväni Ari Savonen Fake Blood Brothers-kanavalta taas kerran usein filosofeeraa, niin tuota roska-elokuva ja taide-elokuva ovat joskus kohtuullisen niinku lähekkäin toisiaan ja niin poispäin. Ja tämä elokuva kyllä niinku kiteyttää oikeastaan vähän niinku molemmat niistä silleen kauniisti, että tuota kyllä, peukkua pystyy. Tämä oli niin kuin huhhuh. Tämä oli leffa. Katsokaa, jos jostakin löydätte. Voi olla vähän vaikeeta. Niin se oli minullakin. Hack the planet! Hack the planet! No sitten Stanley Kubrickin Full Metal Jacket. Ja tää oli niitä elokuvia, että minä aina jotenkin oletin, että minulla on tämä hyllyssäni. Kunnes sitten viimeksi, kun halusin, että katsonpa pitkästä aikaa Full Metal Jacketin. Ja no eihän sitä sitten ollutkaan. Eli ilmeisesti tätä ei sitten ole tullut DVD:nä hankittua niiden muiden Kubrick-mestariteosten kanssa tai aikoihin jostakin syystä. No onneksi lähikirpputori sitten tuli pelastamaan ja sieltähän se on sitten löytynyt parin euron hinnalla, joten mikä siinä, eipä tuo iso menetys toki siinä mielessä ollut. No joo, ja ehkä tätä ei sen takia silloin ole tullut DVD:llä hommattua, että tämä ei ole mitään minun suosikki Kubrick-elokuvia. Ihan siis niin kuin hieno elokuva totta kai kyllä ilman muuta. Ja monille varmasti on niin kuin ihan heidän Kubrick-kärkipäätään. Se just kertoo ehkä sitä Kubrickin taiteellisesta mahtavuudesta. Että tavallaan vähän huolimatta siitä, että minkä tyyppisistä leffoista tykkää, niin aina sieltä, jos nyt ei kerrassaan niin kuin inhoa hänen tyyliään tai jotain tällaista, niin aina sieltä löytyy joku pätkä, mikä varmasti tavalla tai toisella kiehtoo. No minä näistä Kubrickin sotaleffoista
tykkään enemmän tuosta Paths of Glorysta, että se on jotenkin iskenyt minun aina paljon kovempaa. Mutta siis tuota, kyllähän niin kuin kenen tahansa muun filmografiassa tämä varmasti olisi ihan niin kuin sitä kärki A parhausryhmää ja niin poispäin, että ei sitä kyllä voi sanoa. Siis todella kiehtova teos ja tosi moneen kertaanhan tämäkin on nähty. Että ei sitä voi, kyllä se aina silloin tällöin, ei nyt silleen mitenkään vuoden välein eikä ehkä edes 5 vuoden välein, mutta aina silloin tällöin tulee se fiilis, että nyt on nähtävä Full Metal Jacket ja katsottuahan se sitten taas kerran tuli. Ja tosiaan, jos nyt joku ei sitä ole nähnyt, niin Vietnamin sodassahan siinä tosiaan siis ollaan, tai ekana harjoitellaan sille, se pitkä alkuosio sijoittuu tänne niin kuin leirille, missä klassinen Early Army kouluttaa vähemmän hienovaraisesti tätä porukkaa sitten tuota Vietnamiin sotimaan, ja sinne sitä sitten mennään, ja jos tämä nyt tavallaan, kun tämä on vähän, tämä ehkä, niin, en tiedä onko se ongelma vai onko se ihan Kubrickin tarkoituskin, mutta tämä ei niin kuin silleen hirveästi ole niin kuin sellainen niin kuin tarina varsinaisesti, että tämähän on melkein enemmän tuntuu sellaiselta niin kuin tuokiokuvalta siitä sodasta, mikä niin kuin lipuu ohitse silleen, että mikä silleen hirveän jännä niin kuin mukansa tempaava story tämä ei ole. Mutta jos tämä jostakin niin kuin tavallaan kertoo, niin siinähän on pääosassa tämä Matthew Modine, joka on tällainen, siis Private Joker, sotamies Jokeri, on se päähenkilö siinä. Ja tämä kertoo niin kuin ikään kuin siitä, miten tällaista normaalista kaverista tulee niin kuin osa tällaista suurta koneistoa. Niin kuin ikään kuin, hän niin kuin kauppaa koko, tai hän menettää koko ihmisyytensä siinä matkalla. Ja sitä ei ikinä niin kuin alleviivata, sitä ei ikinä niin kuin silleen laiteta sellaisia huomionuolia siihen, että ding, ding, huomaatko, ding, ding, mutta että se lähtee heti jo sieltä koulutusleiriltä, kun tosiaan tämä Ermi lähtee, niin kun he menettää jopa omat nimensä, hän nimeää heidät kaikki uudestaan, sen takia tästä Matthew Modinistakin tulee se sotamies Jokeri ja niin poispäin ja kaikkea muuta tällaista. Tai vitsiniekka, tai miksi se nyt haluaakaan sitten kääntää ja sillä lailla. How can you shoot women, children? Easy! You just don't need them so much! Tietenkin myös Vincent D'Onofrio on siellä ja hänhän on erittäin muistuttava tänä sotamies Pailina siellä ja sitten ja muuta kaikkea. Tämä ehkä niin kuin jollain lailla tämä elokuva jopa värittää eniten sitä tavallaan ihmisten mielikuvaa Vietnamin sodasta, minä väittäisin. Et vaikka tämä ei ole omakaan niin kuin lemppari, siis minun lemppari on Apocalypse Now ihan ehdottomasti, mutta se on niin sellainen mytologinen ja sellainen omalla tavallaan, siis niin kuin eihän se ei varsinaisesti kerro sitä sodasta, sehän perustuu kirjaankin, mikä on kirjoitettu kauan ennen kyseisen sodan niin kuin olemassaoloa, että se on vaan ikään kuin, niin kuin sijoitettu sinne ja silleen vähän niin kuin otettu elementtejä, ja sitten siinä on vielä niitä Odysseja-elementtejä päällä ja kaikkea, niin kuin, että se on todella sellainen oma niin kuin mytologinen juttunsa, se kertoo enemmän niistä hahmoista ja siitä niiden retkestä kuin sieltä varsinaisesta sodasta. Ja sitten taas vaikka joku Platoon, niin siinäkin on, se on kyllä sitten toinen, mutta sitten taas toisaalta sitten taas siinäkin on sitten taas nämä omat juttunsa, että se on sitten taas enemmän just se kertoo siitä vähän niin kuin sellaista tietystä vieraantumisesta tai sellaista tietystä niin kuin, no se käsittelee vähän eri puolia siitä sodasta. Et ehkä väittäisin, että tämä, niin kuin kaikki nämä Miso Honi ja kaikki nämä tällaiset jutut, niin ne on niin kuin tosi vahvasti jääneet ehkä ihmisten niin kuin mieliin tästä leffasta. Et siinä mielessä kyllä erittäin tärkeä elokuva. Ja onhan siis niin kuin elokuvallisestihan tämä on niin kuin aivan uskomaton taas kerran. Et siellä on kyllä niin kuin joissain kuvissa, niin siellä on aikaisten monta liikkuvaa osaa niin kuin kerralla kuvissa ja näin poispäin, että se Kubrickin perfektionismi on tässä taas aika valloillansa ja muuta kaikkea sellaista. Jopa siinä määrin, että tämähän on kuvattu taas kerran jossain hytisevän kylmässä Lontoossa, jossain teollisuusalueella, mitä oltiin purkamassa tai jotain sellaista, että se Vietnam on rakennettu sinne. Ja ei kyllä niin kuin todellakaan viho viimeiseksi siitä joku Lontoo tulisi mieleen, kun sitä katselee. Että se on niin kuin jokainen palmupuu ja jokainen niin kuin paikallinen kasvi on tarvinnut roudata sinne paikan päälle, niin ei se nyt niin kuin kävi sille heti ensimmäisenä mielessä, kun sitä katsoo. Tosiaan, kuten sanoin, ei mikään oma Kubrick-lempparini, mutta niin kuin hieno elokuva niin kuin häneltä nyt sopii odottaakin ja sillä lailla. Ja varmasti tulee katsottua useamminkin nyt, kun se ihan oikeasti sieltä hyllystäkin taas kerran löytyy. Sitten taas vähän uudempaa elokuvaa väliin, eli The Girl in the Spider's Web. Ja onhan tästäkin tietysti jo muutama vuosi, kun tämä on tullut, mutta kuitenkin nyt silleen viimeisen 10 vuoden sisältä nyt kumminkin. Joo, eli siis tämä Jenkkien uusi yritys filmata sitä Millennium-trilogiaa tai sen maailmaa
siis toki perustuen jo Stieg Larssonin kuoleman jälkeen kirjoitettuun kirjaan, jonkun muun toimesta tehtyyn kirjaan ja näin, mutta kuitenkin samat hahmot ja sama maailma siellä sitten on. Ja sillä lailla, itsehän en ole vieläkään niitä kirjoja lukenut, vaikka minulla ne on tuolla kaapissa, ne on olleet siellä jo monta vuotta odottelemassa, että niihin jossakin vaiheessa tarttuisin. Mutta en ole vieläkään saanut niin tehtyä jostakin syystä, vaikka olen kova fani niin kuin just sille alkuperäiselle, sille ruotsalaiselle Millennium-trilogialle ja vielä just nimenomaan niille TV-versioille, niille vähän pidennetyille versioille niistä leffoista, se alkuperäinen trilogia. Se on aika loistava mielestäni ja rakastan niitä hahmoja, tykkään sitä maailmasta, tykkään miten sitä tarinaa on kerrottu. Mielestäni aika mainiosti niin kuin uusinti tällaista niin kuin film noir dekkari mysteeri perinnettä niin kuin oman aikansa maailmaan ja sitten vielä teki sen sellaisella niin kuin sellaisesta niin kuin kulttuurisesta perspektiivistä, että sehän on periaatteessa niin kuin mahdollistanut tämän kokonaan tämän Nordic Noir -boomin, mitä tässä nyt on eletty jo ties kuinka kauan ja muuta kaikkea sellaista vastaavaa. Mutta että tämä on nyt sitten tosiaan, kuten sanoin, Jenkkien toinen yritys. Ekahan oli sitten tämä heidän suoraan niin kuin remakeinsä tai uudelleen niin kuin siis heidän tulkintansa siitä ekasta kirjasta, mikä oli David Fincherin käsialaa ja mikä oli mielestäni kohtuuton pökäle. Siihen verrattuna tämä oli ihan valle jopa jees. Minä ihan jopa tykkäsin tästä. Tosin kyllä taas siihen niihin alkuperäisiin verrattuna kyllä se laadun pudotus on taas melkoinen, että tämä on niin jenkkiversio taas jostakin ei-jenkkien tekemästä kuin ikinä pystyy olemaan, että se on taas niin kuin asioita on mustavalkoistettu, epäkivoja asioita on kivennetty, rautalankaa käsikirjoituksessa on paksunnettu, niin kuin kaikki nämä tällaiset, niin kuin vähän mennään actionissakin ehkä, no en tiedä, kyllä minä toisaalta niin kuin tämän elokuvan maailmassa ihan jopa tykkäsin siitä actionista, mitä siellä oli. Puristisempi ihminen voisi ehkä sanoa, että siinä mennään vähän liikaa jollekin Marvel-vesille, mutta ei se nyt sentään ihan, ei se nyt ihan niin hulppeilla ulapilla sentään seilaile ja sillä lailla. Ja se itse asiassa, mistä tykkäsin tosi paljon, oli se, että tämä ohjaaja, mikä on ohjannut muun muassa sen uusinta version Evil Deadistä, niin hän vaatimalla vaatii, että siinä laitetaan paljon praktisia asioita ja sehän on, niin kuin, tukee tällaista elokuvaa tosi mainiosti, että kun niin kuin tämä meidän Lisbeth Salanderimme ajaa kovaa mopolla, niin sitten siellä Lisbeth Salander oikeasti, tai tuo näyttelijä Claire Foy oikeasti ajaa mopolla jumalattoman kovaa. Okei, ehkä hän on sellaisessa niin kuin vankkurissa siinä niin kuin auton perässä ja muuta, mutta kuitenkin hän oikeasti viipottaa niin kuin taustan edessä, että se ei ole greenscreenillä kuvattu eikä mitään muuta sellaista. Tuollainen niin kuin toimii tässä tämän tyyppisessä elokuvassa tosi kivasti. Tämä on paljon enemmän tämän Lisbeth Salanderin elokuva. Okei, se niin kuin varmasti johtuu niin kuin laskennallisesti ihan siitä, että tämä on se hahmo, minkä kaikki näistä muistaa. Tämä on se hahmo, mistä kaikki näistä, niissä Millennium-jutuissa tykkäsi, joten nostetaan hänet niin kuin reilusti pääosaan. Ja mikä siinä, etenkin kun tuo Claire Foy oli todella loistava niin kuin valinta tuohon rooliin. Minä en häntä tiedä oikein mistään muualta, mutta niin kuin sopii aivan loistavasti. Siis niin kuin Noomi Rapace niissä alkuperäisessä, niin hän oli niin kuin mielestäni siis täydellinen. Enkä tarkoita, että täydellinen sillä lailla, että olisi niin kuin niissä kirjoissa, koska kuten sanoin, niin enhän ole niitä lukenut, vaan siis niin kuin ihan vaan niin kuin täydellinen roolihahmo. Hän oli niin kuin aivan loistava niissä elokuvissa. Oliko se Rooney Mara siinä David Fincher-versiossa, hän oli vähän mitään sanomaton. Tämä Claire Foy sai sellaista mukavaa oman tyyppistään särmää siihen. Hän tavoitti paljon niitä juttuja, mitkä just Noomi Rapace oli saanut toimimaan, mutta sitten kuitenkin teki siitä myös omansa, mikä oli tosi kiva. Tykkäsin siitä tosi tosi paljon. Hän oli oikein loistava Lisbeth Salander, ja koska myös itse tykkään tästä hahmosta tosi paljon, niin ei todellakaan haitannut, että hänet oli nostettu niin kuin reilummin pääosaan. Etenkin kun sitten taas se Michael Blomqvist, niin hän on sitten taas vähän... No sentään siihen ei ollut tungettu mitään helvetin Daniel Craigia siihen rooliin, koska se nyt oli jo niin kuin taas niin kuin kämmen otsasta läpi osaston hevon paskaa, mutta niin kuin, siinä oli taas joku vähän semmoinen mitään sanomaton kaunis poika siinä niin kuin roolissa. Niin kuin silleen, kun taas kerran, okei, en ole lukenut niitä kirjoja, mutta ainakin just niissä ruotsalaisissa TV-versioissa tai niistä leffoista, niin siinä just siinä... näyttelijässä, siinä oliko se joku Nyquist vai mikä se hänen nimensä, joka nyt menehtyi joitakin vuosia sitten. Ja hänessä oli niin sellaista loistavaa, uskottavaa, niin kuin, paitsi hän oli hiton karismaattinen, niin myöskin hän oli silleen uskottavasti niin kuin joka mies. Hän oli niin kuin sellainen niin kuin tavallinen tyyppi, joka nyt vaan vähän niin kuin
joutuu tällaiseen niin kuin ikään kuin seikkailuun ja muuta kaikkea sellaista. Ja se oli just niin kuin tosi semmoinen kantava juttu siinä itselle. Että sitten kun sinne tungetaan joku semmoinen niin kuin viittavaille niin kuin parikymppinen Brad Pitt niin kuin siihen rooliin silleen kikkailemaan, niin sitten se jotenkin, se ei tunnu oikealta niin kuin sillä lailla. Mutta taas kerran, koska hänen rooliaan oli joka tapauksessa kohtuullisesti pienennetty, niin ihan se ja sama. Ei haitannut silleen sinänsä niin kauheasti tässä nyt sitten. Sitten yksi kauhea kardinaalivirhe, mitä yleensä vihaan, on se, että siellä on taas joku niin kuin lapsi mukana. Ja vielä niin kuin se, mitä erityisesti inhoan on se, että niin kuin se on tällainen superfiksu ylinerolapsi, joka tietää kaiken paremmin kuin aikuiset ja kaikkea muuta. No sekin nyt tässä jotenkuten meni ihan sen takia, että se oli tavallaan enemmän tällainen MacGuffin. Vaikka sille sitten on kirjoitettu jotain naurettavia omia hahmojuttujaan, niin onneksi siihen ei keskitytä liikaa, että se on niin kuin enemmän silleen, se on enemmän proppi kuin hahmo, joten antaa olla ihan se ja sama ja muuta kaikkea tällaista. Senkin pystyi kestämään. Juoni oli sinällään tosi kiinnostava. Siinä oli tosi kiinnostavia juttuja. Ja joskin nyt ne taas lepäsi vähän tällaisen höpöhöpön varassa aina jossain määrin. No okei, siinä Steven Merchant oli siellä alkupuolella tällainen joku, niin kuin, joku tietokonefirman pomo, jonka oli kehittänyt jonkun tällaisen jutun, mitä sinä nyt sitten jahtaillaan. Ja tässä se, niin kuin se tietokonehakkerointiosasto, niin se kyllä välillä taas muistutti. Siinä oli yksi kohtaus, mikä oli ihan suoraan 90-luvun Hakkersista, mikä niin kuin näin uudelta vakavalla naamalla tehdyltä elokuvalta on kyllä jo niin kuin melko typerää. I got a record. I was zero cool. Zero cool? Crashed 1507 systems in one day? Biggest crash in history. Front page New York Times, August 10th, 1988. I thought you was black, man. Yo, man, this is zero cool! Oh, shit! That's far out. This is zero cool, man! Mut koska minähän pidän tuollaisesta hölmöilystä, niin ei se haitannut. Se oli ihan hauskaa. Minä pidin siitä, ja sitten kaikki tällaiset action-jännäri-elementit, niin ne oli tosi kivasti luotuja, ne oli tosi kivasti mietittyjä ja suunniteltuja, ja ne toimi tosi tosi kivasti. Siinä oli hyvin otettu esimerkiksi just sitä niin kuin tavallaan Ruotsin hyistä kylmyyttä, vaikka vissiin iso osa sitä oli kuvattu oikeasti jossain Saksassa vai missä, mutta kuitenkin siinä se semmoinen skandinaavinen hyinen kylmyys oli kivasti otettu siihen mukaan, mikä näkyy myös esimerkiksi niissä toimintakohtauksissa ja monessa muussa jutussa. Ja kaikki tollainen oli ihan vallan kivaa ja toimivaa. Sitten myös siinä on sellaista jännää tematiikkaa, mikä vähän palaa niihin sen alkuperäisen trilogian kuvioihin. Se toimi osakseen ihan hyvin. No sen tematiikan takia tästä Lisbeth Salanderista oli alussa tehty joku helvetin supersankari, että se vaan niinku kiertelee ympärinsä auttelemassa kärsiviä naisia tai jotain muuta. Se oli vähän noloa ja tyhmää, mutta onneksi sillekin sit löytyi sit taas sellaiset niinku, temaattiset pointtinsa, että miksi näin, ja se liittyy niinku sen hahmon menneisyyteen, ja se oli kanssa ihan jees. Tosin sit loppu oli varmaan tarkoitettu niinku hirvittävän emotionaaliseksi, ja se nyt ihan nyt hirveätä vaikutusta tehnyt. Mut no, tällaisena niinku techno-action-jännärinä tää oli ihan vallan pätevä. Tätä katsoi oikein mielellään, tää oli kivan näköinen, tää toiminta oli kivaa, siinä oli niinku järkeäkin käytetty just jossain sellaisessa niinku Lisbeth soluttautuu jonnekin tyyppisissä jutuissa ja kaikessa tällaiset. Ihan sellaista hauskaa, vähän niinku ehkä jopa enemmän vakoja meininkiä kuin niinku sellaista niinku noir-dekkaritouhua tai muuta, mutta että kyllä minä pidin. Oli tämä selkeästi niin kuin 10 askelta parempi kuin se juuri se David Fincherin pyllähdys. Joten niin kuin siinä mielessä niin kuin hyväksynnän otsahieronnan saa nyt sitten osaksi. No niin, siellä kivasti. No niin, DVD, ei kun Blu-ray. No niin. No ja sitten lopuksi vielä ihan täysverinen klassikko, eli Martin Scorseseen Goodfellas. Ja tästäkin luulin, no tätä en luullut, että minulla oli tämä hyllyssäni, mutta luulin, että minulla oli tämä tuolla katsomattomien elokuvien kaapissa DVD:nä, että olisin ostanut tämän Divarista joskus. Sitten vähän niin kuin koko ajan odottelin monta vuotta, että se jossain vaiheessa tulisi sieltä käsiin, kun teki mieli nähdä Goodfellas uudestaan, mutta sitten sitä ei vaan ikinä näkynyt eikä kuulunut, ja sitten joskus niin kuin kävin sen kaapin kokonaan läpi ja silleen, no perhana, eihän täällä ollutkaan sitä, joten sitten se on tullut jossain vaiheessa sitten Blu-rayna hommattua sitten puolestansa ja näin, ja nyt sitten katsoin Goodfellasinkin tuossa kivasti uudestaan taas pitkästä aikaa. Ja onhan tämä niinku mafia-elokuvien niinku
niin kuin ykköskaartia. Ja nyt kun tietysti kun on katsonut just sen The Sopranosin esimerkiksi niin kuin alusta loppuun sitten tämän edellisen katselmuksen jälkeen, niin kyllä sitä niin kuin tavallaan niin kuin tosi monet jutut, mitä tässä tuodaan niin kuin ensimmäistä kertaa elokuvakameran eteen, niin tosi monet niistä on sitten päätyneet niin kuin yleensäkin tällaiseen niin kuin mafia-mielikuvitukseen ja elokuvastoonkin. Ja erityisesti vielä just siihen Sopranos TV-sarjan. Tässähän monet näyttelijätkin, jotka siinä ovat niin kuin pääosassa, niin tässä ne vilahtelevat sellaisissa pikkurooleissa. Tosin sittenhän se, joka on Sopranosissa se psykiatri, en nyt muista sen näyttelijän nimeä, niin hänhän on tässä ihan naispääosassa, että hän on tuon Ray Liottan niin niin kuin vaimo ja sillä lailla. Ja se on niin kuin varsin erilainen rooli, eli se ei sentään, hän ei lähtenyt niin kuin itseään toistamaan siinä Sopranosissa, vaan että tässä hän on tällainen klassinen mafian mall ja sitten taas sinne siihen pääporukkaan niin kuin sinänsä liittymätön psykiatri nainen ja sillä lailla. Mutta joo, no näyttelijäthän tässä on tietenkin ihan niin kuin huippuluokkaa. Tietenkin kaikki, tämä on niin kuin kokoelma, paitsi kaikkia niitä klassisia niin kuin aina mafiosoa joka paikassa näytteleviä tyyppejä, niin myöskin niin kuin Scorsesen niin kuin luottopakkeja. Siellä on Robert De Niro ja Joe Pesci ja kaikki muut, joita nyt on turha tässä sen kummemmin kehua, kun kaikkihan nyt varmasti tämän ovat nähneet ja tämän tietävät ja niin poispäin. Onneksi tämä on tehty aikana ennen kuin Martin Scorsese tapasi Leonardo DiCaprio, koska hänen virnuiluaan tämä elokuva olisi niin kuin vihoviimeiseksi kyllä millään lailla kaivannut, joten siltä luojan kiitos säästyimme. Mitäs vielä? No siis kun tämä on taas näitä elokuvia, kun kaikki on tämän nähneet, kaikki tietää miten hyvä tämä on. Siis on, se on hyvä. Se kertoo tarinansa tosi mainiosti. No okei, jos nyt pitää etsiä miinuspuolia. Siis usein motkotan siitä, että kertoja ääntä on elokuvassa niin kuin vähän semmoinen niin kuin hankalasti käytettävä elementti. Että jos sitä käyttää, niin siihen pitäisi nojata silleen ihan kunnolla. No tässä kyllä on niin kuin se Joe Pessin kertoja ääni on niin kuin aivan täydellisen loistava. Ja just sopii tähän elokuvaan aivan täydellisesti ja on niinku super niinku mainio, niinku siis esimerkkitapaus siitä, miten tuollaista käytetään. Mutta sitten välillä se vaihtuu myös sen naisen kertoja ääneksi, sen juuri tämän hänen vaimonsa kertoja ääneksi. Ja se oli kyllä tässä vähän niinku silleen töksähtelevää ja kummallista, jopa niinku tällaisessa klassikossa. Toisaalla sitten taas kaikki ne jutut, mitä se nainen sanoo siinä kertoja äänellä, on tosi niinku mielenkiintoisia, että ymmärrän täysin, miksi näin on tehty. Mutta niin kuin se vaan niin kuin se tuntuu vähän tyylillisesti jotenkin, että kun niin kuin tavallaan katsoja sille tavallaan tuppaa liimaantumaan vähän niin kuin siihen sen kertoja äänen niin kuin perspektiiviin. Et sitten kun hypätään toisen perspektiiviin, niin se tuntuukin jotenkin sille tosi vähän niin kuin jotenkin ankealta tai väärältä. Mutta niin kuin kuten sanoin, ymmärrän täysin, miksi näin on tehty. Ja tämäkinhän perustuu siis niin kuin kirjaan, ja tämän jopa on käsikirjoittanut sen kirjan, tai siis Martin Scorsese on käsikirjoittanut tämän sen kirjailijan kanssa, ja se kirjailija on suoraan niin kuin käyttänyt lähdeaineistonaan sitä oikeaa, oliko se Hank Hill nimeltään se tyyppi, jota siis Ray Liotta niin kuin siinä edustaa. Et se on niin kuin ihan suoraan niin kuin oikean maailman mafiasta nämä jutut. Ja sen kyllä huomaa, että siinä on sellaista pieteetillistä yksityiskohtaisuutta. Ja selkeästi se sen niin kuin tyypin haastatteluihin perustuva kieli siinä kirjassa on niin kuin suoraan niin kuin tarrannut Scorseseen kiinni ja se on halunnut tuoda sen tähän elokuvaan. Ja se on kyllä niin kuin sinällään, siis se, tämä on vähän niin kuin Shawshank Redemption ja Fight Club ja jotkut tällaisetkin, niin tässä se kertoja ääni on kyllä niin kuin silleen aivan niin kuin avainasemassa just siinä, että se on niin kuin, sitä elokuvaa olisi mahdoton kuvitella sitä ilman, mikä on juuri se sellainen elokuva, missä sitä siis täytyy ja kuuluukin käyttää, eli siis sellainen lailla. Todella äkkivääriä tilanteita, siis se on just, että vähän niin kuin Sopranosissakin, niin just se, että niin kuin tuodaan ne molemmat puolet siitä, että sekä se, niin kuin, että minkä takia ihmiset ryhtyvät mafiosoiksi, mutta sitten myös se, että miksi se ei ole niin kuin kiva juttu sitten olla mafioso, mitä kaikkea se aiheuttaa ja muuta kaikkea sellaista, niin se on erittäin taitavasti saatu kohtuullisen lyhyen aikaan laitettua ja muuten. Tietysti tämä Joe Pesin niin kuin rämäpäisyys erityisesti niin kuin siihen sitten liittyy ja muuta kaikkea sellaista. Ja eipä siitä sen kummempia. Olette varmasti kaikki sen nähneet, veikkaisin, että monella katsojalla itselläänkin tämä hyllystään löytyy, joten eipä siitä sen kummempia horinoita sitten varmaan. Mutta mikä elokuva oli paras? Se selviää seuraavaksi. Nyt varmasti kaikilla
on joku varmaan taas arvaus siitä, että no niin, nyt se varmasti ottaa ton ja nyt se varmasti ottaa ton, koska siellä oli todella tällaisia tunnustettuja klassikkoelokuvia. Stanley Kubrick tietysti hieno elokuvan tekijä, Martin Scorsesen Goodfellas, ja Goodfellas todella etenkin olikin niin kuin aivan täysin, niin kuin, tai onkin aivan täysin niin kuin mainensa veroinen elokuva, todella loistava, ja vannon, että tämä ei ole nyt mikään typerä statementti tai mikään muukaan sellainen, mutta kyllä minun sydämeni silti eniten varasti She. Elikkä kyllä, She oli minusta se tämän kerran ehdottomasti hienoin juttu. Juttu, jota rakastin niin kuin aivan täysin ja joka oli vielä silleen niin kuin kaiken odottamisen arvoinen. Elikkä tuota, todellakin isot suositukset Shelle. Se on sitten taas eri asia, että löytyykö tästäkään järkevää traileria, mistä leikata klippiä tuohon loppuun, mutta katsotaan, se selviää teille varmaan piakkoin, minulle hitusen myöhemmin sitten editointivaiheessa ja näin. Mutta ei siitäkään taas sen kummempaa. Jatketaan taas elämässä eteenpäin. Ja seuraavassa kotivideopulkassa sitten taas 10 kappaletta juttuja, joita olen katsonut ja säilyttämisen arvoiseksi tuominnut. Ja siinä välissä varmaan sitten taas ehtii tulla ehkä jotain hitusen muuta. Mutta mitä se muu sitten on, niin se selviää teille sitten jonakin kauniina päivänä, kun se tälle kanavalle litsahtaa, eli slätsähtää. Ja näin poispäin. Eli nyt pitää taas hoitaa kaikki nämä typerät YouTube-asiat, eli jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa tai älä tilaa. Ihan samahan se nyt sinällään on. On se aina kiva, kun ihmiset tilaa niitä kanavia. Tilatkaa nyt ihmeessä, jos siltä tuntuu. Jos tämmönen touhu kiinnostaa, niin antaa palaa. Painakaa sitä nappulaa, ei se teiltä paljon aikaa vie. Kai varmaan. Tai ei ainakaan minulta vie. En minä tiedä, miten monimutkaiset systeemit muilla ihmisillä mahtaa sitten olla. No joo, nyt menee taas aivan täysin turhaksi länkyttämiseksi. Eli ei mitään muuta. Nautitaan loppukesästä, jos tämä nyt vielä kesän aikana edes ilmestyy. Katsotaan. Mutta ja tuota, joka tapauksessa pitäkää huolta itsestänne ja pitäkää hauskaa aina välillä ja muistakaa katsoa niitä eloisia kuvia aina silloin tällöin. Elikkä hei hei! Original music by Rick Wakeman, Justin Hayward, Motorhead, and Bastard. How many they got left? Another 10. We'll never make it. A new movie-going experience based on the classic Rider Haggard novel, starring Sandow Bergman. I'll kill the bastards for this. She. I get your point.